Italialaisen musiikin supertähti. Valloittava Laura Pausini. Popin kuningatar Madonna. Uusi albumi Music. Kaksi klubia. Yhden hinnalla. Carols. Mies, soita heti Suomen suurimmalle ja varmimmalle keskustelulinjalle. Jutunjanoiset naiset odottavat soittoasi ympäri Suomen. Soita heti 0700 121 121. Vain 7,95 per minuutti plus paikallispuhelumaksu. Siis 0700 121 121. Kari Väänänen, Mari Rantasila. Menestyselokuvassa Lakeuden kutsu. Perustuu Antti Tuurin palkittuun romaaniin. Tässä sun pitäisi antaa anteeksi kaikki. Nyt videona. Ääni, jonka kuulet, on uusi paristokäyttöinen Colgate Active Brush. Se harjaa 3000 kertaa tämän mainoksen aikana, joka vastaa usean päivän tavallista hampaiden harjausta. Ei siis ihme, että se puhdistaa tavallista hammasharjaa paremmin. Colgate Active Brush. Yksinkertaisesti parempaa puhdistusta. Soita 0700 101 101. Oopperaspektaakkelien sarja jatkuu. Verdin juhlavuoden kunniaksi. Mahtava Nabucco. Komeammaksi ooppera ei tule. 500 esiintyjää. Mukana Lohjan kaupunginorkesteri, Suomen filharmoninen kuoro ja suomalaisina solisteina Raimo Sirkiä ja Päivi Nisula. Hanki lippusi lippupalvelusta. Myynti alkaa maanantai-aamuna. Opettelisit säkin ajamaan! No se vaan tuli jostain! Se vaan tuli jostain.